Joo, kiitos Antti. Tuo on erittäin tärkeä kysymys. Ja oikeuden päätös oli suorastaan käsittämätön, siis käräjäoikeuden tuomion perustelu, koska siinä oli sellainen kohta, jossa lukee, että uskontokritiikissä ei voida noudattaa loogisia ja rationaalisia periaatteita, koska uskonnolliset väitteet ovat lähtökohtaisesti tällaisen rationaalisen ja loogisen tarkastelun ulottumattomissa. Siis tällainen perustelu, tämähän tarkoittaa nyt sitä, että yliopistoteologia on rikollista. Jos Halla-ahon islamkritiikki on tällä perusteella rikollista, niin jos teologi tarkastelee rationaalisesti Raamatun väitteitä ja kumoaa ne ja osoittaa esimerkiksi, että no tämä Halla-ahon kiihotus, ei se oli uskonrauhan rikkominen, sehän liittyy tähän Muhammadin lapsivaimo Aishaan. Ja se meni näin se kohta, josta Halla-aho tuomittiin, että Halla-aho sanoi, että Muhammad oli pedofiili, koska hän otti tämän Aishan lapsivaimon, kun hän oli 9-vuotias. Ja tämä on selkeästi ilmaistu haaditeissa, eli perimätiedossa profeetta Muhammadin elämästä. Ja ne ovat Koranin jälkeen tärkein tällainen islamilainen käyttäytymiskoodisto. Sitten Halla-aho loogisesti osoitti, että kunnon muslimin pitää noudattaa profeetan esimerkkiä, koska profeetta oli virheetön. Ja kaikkien muslimin esikuva, ja sitten hän heitti, että islam on pedofiiliuskonto, koska kaikkien muslimien, ollakseen hyviä muslimia, pitää olla pedofiileja, koska Muhammad oli pedofiili. No tässä on tietysti määrittelykysymys, ongelmia, että oliko Muhammad pedofiili ja kaikkia tällaisia, mutta tämä oli se, ja sitten tähän oli vastauksena se, koska Halla-aho teki tämän täysin loogisesti, virheettömästi tämän päättelyketjun, niin oikeus perusteli sen sitten niin, että loogisuudella ei ole mitään virkaa näissä. Eli se oli tavattoman onneton perustelu. Ja se käytännössä tekee, no sehän johtaa täydelliseen relativismiin, eli mikä tahansa käy ja uskonnosta ei voi keskustella periaatteessa lainkaan, koska kaikki väitteet ovat tasa-arvoisia. Ja relativismi sitä paitsi kumoaa itsensä, koska jos relativismi pitää paikkansa, niin se on silloin kumonnut itsensä. Se ei enää ole relativismia. Eli tällaiset filosofian perusasiat olisi syytä hallita myös käräjäoikeudessa. Tämäpä mielenkiintoista, siis en tiennyt tätä. Saat minulta ne perustelut kokonaan. On ilmeisen hyvä syy jatkaa hovissa. Kyllä. Eli toihan on aika iso juttu. Mm. Mä en tiennyt tätä, mutta vielä varmistuksen vuoksi, että siis siinä oikeuden päätöksessä, mahdollisesti oikeuden käsittelyssä on sitten käsitelty tätä Halla-ahon toimintaa niin kuin laveamminkin, mutta perusteluissa ei ollut mitään viittauksia mihinkään. Käsittääkseni syytteet muiden kirjoitusten osalta olivat, tai siis mahdolliset, mistä olisi voitu syyttää, olivat vanhentuneet, jolloin syyttäjän piti takertua tähän täkyjä Hilmanin Mikalle tai muutama täky, ja silloin hän joutui takertumaan näihin, jotka Halla oli nimenomaan tarkoittanut Hilmanille provokaatioksi. Heinolla oli tähän joku. Minusta on mielenkiintoista, että sitten todettiin, että satiria oli samanen. Aivan. Todettiin, en muista miten se meni, että samanien geneettinen ominaisuus. On loisiminen ja rikollisuus. Joo, joka on selvä rasistinen lausuma, jota ei voi millään perustella. Ja sitten tästä todetaan, että se on satiiria, mikä on musta taas oikeuden kannalta paljon vaikeampi perustelu siihen, että miksi tämä sitten katsotaan satiiriksi. Ja sitten toinen oli niin kuin... Siis tämä ei ollut vanhentunut, tätä olisi voinut käyttää. Siis tämä oli siinä syytteessä mukana, mutta koska Halla-aho esitti tämän väitteen siten, että hän rinnasti sen erääseen Kalevalehden pääkirjoituksessa olleeseen lauseeseen, jossa sanottiin, että suomalaisten geneettinen erityispiiri on kännissä toistensa tappaminen. Halla-aho päätti kokeilla, voiko hän sanoa somaleista saman, eli ovatko somalit ja kantasuomalaiset tässä asiassa tasa-arvoisia. Sitten hän heitti lihavoituna sinne blogilleen, että somalien kansallinen ja ehkä kenties geneettinen ominaispiirre on
verovaroilla loisiminen ja rikollisuus. Jotenkin näin se meni ja hän oli lihavoinut. Ja tämä sitten oli oikeuden perustelujen mukaan selkeästi satiiria. No minunkin mielestäni se oli selkeästi satiiria, mutta toisaalta tuollainen väite on, kuten syyttäjä Nelosen uutisten haastatteluissa sanoi, huolimatta siitä kontekstissa, missä se on esitetty, niin se voidaan kyllä tulkita kiihottamiseksi kansanryhmää vastaan. En ota nyt siihen juridiseen puoleen kantaan. Olen kuitenkin tyytyväinen, että sekin tai sekään ei mennyt läpi, koska siitähän vasta Halla-aho olisi saanut sitten glooriaa näiltä rasistikannattajiltaan, koska siellä on sitten jos jonkun sortin rotuhörhöä hänen tukijoukoissaan. Ja on hyvä, että hän ei tästä nyt sitten tullut tällaiseksi rotumarttyyriksi, valkoisen rodun pelastajaksi, koska hän on jo muutenkin saanut liikaa julkisuutta suhteessa hänen esittämiinsä näkemyksiin, jotka toistavat samaa kehää vuodesta toiseen. Olin yllättynyt, että Halla-aho julkaisi kirjan, koska olisi riittänyt yksi A4, johon hän olisi voinut tiivistää näkemyksensä, ja ne ovat tulleet kyllä hyvin, hyvin selväksi. Mutta sehän on haaste humanisteille ja vapaaehtoisille humanistiliikkeelle, että kuinka me harjoitamme uskontokritiikkiä niin, että sitä ei millään tavalla voida yhdistää rasismiin. Eikä se välttämättä niin kovin helppoa, vaikka mulle tulee mieleen, että ei tarvitse mennä kovin kauas taakse historiaan, niin kristinuskon, kristikunnan sisällä jotkut rohkeat nousivat arvostelemaan. 1800-luvulla varsinaisesti vasta alkoi oikein kunnon kritiikki, ja se vaati paitsi tietoa, niin myöskin rohkeutta sen kritiikin esittäjiltä. Nyt islamilaisessa maailmassa on sama juttu, mutta siinä on sellainen ongelma, että ne sankarit pitäisi löytyä sieltä sisältä. Ja sieltähän on löytynyt näitä naisia, parikin naista. Mä muistan, kun olen tavannutkin sen Taslima Nasrin, mutta sitten mä oon nauhoittanut. Tästä tuli pari viikkoa sitten, kun televisiossa tulee sarja Rohkeita naisia. Niin siinä ensimmäisenä oli se, jonka sanomaan sinä olet tutustunut. Pallan Hirsi oli. Se hollantilainen, joka Pallan Hirsi oli. Joo. Niin se oli siinä haastateltavana, mutta se on mulla toistaiseksi vaan tallennettuna. Mä en ole sitä katsonut. Sieltä tulee puolen tunnin juttuja. Niitä taitaa olla peräti kymmenkunta.